ไรเพี่ยทำไมฝนกูเพี่ยร์ทำไมอีเมฮีKiitos kun katsoit videon ja juoteli meidän eka video tällä kanavalla. Muistakaa tilata ja tykätä ja kommentoikaa mitä pidit. Joo ja taas ottaa nyt vettä, niin se oli vähän, mutta oli pakko katsoa tällaisella kelillä. Koska ja sun aanikaisella kelillä tässä oli vähän. Tää ei ehkä onnistu niin hyvin kuin tää oli meidän eka vielä, mutta toivottavasti tykkäsitte. Jatkossa tulee myös tällaisia sketsejä, no ei ihan samanlaisia, mutta... Joo, sketsejä tällä kertaa. Videoita tulee varmaan viikon tai 4 päivän välein. Niin, ainakin 2 kertaa viikossa. Aktiivinen ja aktiivinen kanava. Niin. No. Joo, mutta... Moi.